Viimeaikaiset yritysvastuukohut osoittaa, että kansalaiset on entistä kiinnostuneimpia yritysvastuukysymyksistä ja nyt päättäjillä olisi velvollisuus pitää kiinni esimerkiksi hallitusohjelman tavoitteesta sen suhteen, että suomalaiset yritykset olisi edelläkävijöitä yritysvastuussa. But he wrote a report about a fruit company in Thailand criticizing the labor conditions. He's in court in Thailand, not just charged with civil offences, but with criminal. Eli tämä ananasmehutehdas, joka me tutkittiin viime vuoden lopulla ja josta julkaistiin tammikuussa raportti, niin sieltähän löytyi lapsityövoiman hyväksikäyttöä, pakkotyövoimaan viittaavia käytäntöjä, ihmiskauppaan viittaavia käytäntöjä, laittoman alhaisia palkkoja. Ja tätä yritystä vastaan ei ole lähdetty nostamaan mitään syytteitä. Sen sijaan meidän tutkija Andy on tällä hetkellä saanut haasteen tulla oikeuteen. Vaikka siinä nimessä on farkut niin isossa osassa, niin se käsittelee kyllä yleisesti niin kuin vaateteollisuutta ja sen yritysvastuuta. Eli sitä, kun kaikki vaatteet on käytännössä valmistettu kehitysmaissa, meidän käyttämät vaatteet, niin minkälaisia vastuujärjestelmiä on olemassa, jotta taattaisiin niille ompelijoille kunnolliset työolot. Tämä Clean Clothes ei koskaan oikeastaan, tai hyvin harvoin suosittelee boikotteja, ja se syy siihen on se, että nämä kehitysmaiden ompelijat on sanonut, että he pelkäävät jo tarpeeksi muutenkin työpaikkansa puolesta, ja aina kun he pyrkivät jotain parannuksia saamaan aikaan, niin heitä uhataan erottamisella, niin se, että sitten vielä täältä boikotoitaisiin jotain tiettyä, niin se pahentaa vaan niin kuin sitä tilannetta. Yritysvastuun määritelmä on tässä viime vuosina muuttunut aika radikaalisti ja se on muuttunut siihen suuntaan, että yritysvastuun katsotaan olevan yritysten nimenomaan vastuu ja velvollisuus yritysten negatiivisten yhteiskunnallisten vaikutusten vähentämiseen. Eli vapaaehtoisuudesta ei enää puhuta, että yritysvastuu ei ole mitään yritysten vapaaehtoista toimintaa, vaan se on velvollisuus.